Tiesitkö, että venäjänkieliset ovat Suomen suurin vieraskielinen vähemmistö ja monet heistä ovat oikeasti kaksikielisiä? Minä tutkin kaksikielisyyttä ja kielitaidon kehitystä kieliparina Suomi-Venäjä. Erityisesti kiinnostavia ovat puheen foneettiset piirteet, ääntäminen, intonaatio, aksentti sekä puheen sujuvuus. Kielitaito on kiehtova asia, joka kehittyy koko elämän ajan. Haluan selvittää, miten saavutetaan erinomaista kielitaitoa molemmissa kielissä. Seuraavaksi haluan tutkia, miten ääntämisen ja intonaation kohentaminen vaikuttaa muihin kielellisiin taitoihin. Miten se parantaa kommunikaatiota ja poistaa väärinymmärryksiä. Venäjän kielen osaaminen on tärkeä suomalaisen yhteiskunnan kestävälle kehitykselle kulttuurisesti, poliittisesti ja taloudellisesti. Naapuria ei voi ymmärtää, jos ei osaa hänen kieltään.